sitten pitäis poistaa talvirenkaat, niin pitää laittaa tunkki käyntiin. Mutta mun kemmostumaraktori. Ei ollu aivan ylämerkki. Niin penkki niin märkä, en taida siihen tällä kertaa istahtaa. Kuusin hehkua sille. Nyt olisi niinku karvan verran ylitten nollan. Olisiko joku 1-2 astetta karkeintaan. Lämpiääkö. No, oliko se sinne lämpiä tuimusa? No, pidetään hetken aikaa. Joku se nyt on se lämpi. Nyt se rupeaa lämpiä. Ei, mikä juttu tämä on. Joo. Tämä rupeaa lämpiämään tuonne keskään. Joo, ho. Pikkuisen vielä hehkutella. Tuo hehkun toiminta tuolla virtalukon perkoilta vähän on niinku päin persettä sanoisin. Koitetta. Tuosta kun... Ei pystynyt antamaan kaasua, niin piti vähän sahat. Multipoweri bellä. Joo, antaa sen siinä vähän lämmetä, niin mä laitan rukkipiikit perähän ja rupian tunkkaalemaan. Joo, eikä mitään. Oi. Joo, katsellaan.